No niin, terve taas pitkästä aikaa tältä ihanasta ulkoilmasta. Nyt on mennyt tovi, niin kuin huomaatte, että on mennyt tovi, että on ehtinyt päivittämään, tekemään kunnolla näitä videoita. Ja mä oon ollut tässä välissä Pakistanissa, niin kuin huomasitte yhdestä videosta. Ja nyt sitten täällä kotimaan kamaralla. Ja pääsin kävelemään nyt täällä kesken työpäivän, mikä on kyllä tosi mukavaa. Päästä välillä haukkaa happea ja sitten jaksaa taas jatkaa työntekoa paremmalla mielellä tai virkistyneemmällä mielellä. Ja tää tuntuu niin hyvälle, tää auringonpaiste pitkän talven jälkeen. Että mitään tämän parempaa vuoden aikaa ei oikeastaan ole. Täällä puhaltaa tosi kylmästi. Mä oon täällä meren äärellä. Tässä oikeastaan, katsotaanpa, joki ja meri yhdistyy. Ja täällä on ihanaa, lokit raakkuu. Vai varikset raakkuu. Mitäs lokit tekee? Kirkuu. Mitäs sä tykkäät keväästä? Mikä on sinun lempivuoden aika? Mä huomaan, että kun ikä tulee, niin pikkuhiljaa alkaa olla kaikki vuodenajat lempivuoden aikoja. Toki talvella se pimeys vähän väsyttää. Kesällä kun rupeaa, tai keväällä kun rupeaa aurinko paistamaan, niin herää eloon ihan eri tavalla. Ja sitten syksyssä on mukavaa rauhoittuminen, sade, vaikka se tuleva pimeys on vähän semmoinen, mikä ei niin ihana. Mutta aikaisemmin mä muistan, että mä en nuorempana tykännyt kesästä. Musta se oli kuuma ja kurja sen takia. Toki se valo on ollut aina mukava, mutta kuumuudesta mä en tykännyt. Ja näin vanhemmiten mä oon oppinut sietämään kuumuutta, jopa joskus nauttimaan siitä. Että näin, ihminen voi muuttua elämän myötä, mutta onko sä huomannut, että sä oot muuttunut? Ja mä ajattelin, että me kasvetaan ja muututaan läpi elämän ja se on oikeastaan se elämän lahja myös sitten, että me saadaan kasvaa ihmisinä, me saadaan muuttua ihmisinä, me voidaan alkaa pitää erilaisista asioista, mistä me ollaan pidetty aikaisemmin ja se on sitä elämän rikkautta. Siksi oikeastaan ei voida sanoa, että mä olen tällainen ollut aina. Tietyt piirteet meissä säilyy, persoonan piirteet, temperamentti. Tosin me iän myötä voidaan rauhoittua, vaikka nuorena olisi ollut kuin nopea temperamentti, niin silti voi iän myötä huomata rauhoittuvansa. Ja se kuuluu oikeastaan myös siihen iän mukanaan tuomaan viisauteen, voisi sanoa niin, että kaikki ei tarvitse reagoida niin nopeasti. Ja myös vanhemmuus on semmoinen asia, että siinä kasvaa. Eli kun ensimmäinen lapsi syntyy, vanhempi syntyy myös vanhemmaksi. Ja sitten kun perhe kasvaa, lapset kasvaa, niin vanhempi kasvaa vanhemmuudessa ja ihmisyydessä siinä samalla. Ja tätä me paljon puhutaan tuolla terapiassa ja perheterapia on siihen itse asiassa tosi oiva keino. Perheterapiassa perhe saa kasvaa yhdessä, oppii taitoja puhumaan asioista ja käsittelemään asioita, mitä tarvii, ja myös saa semmoisen neutraalin paikan, jossa se kasvu voi tapahtua. Me kaikki tarvitaan sitä kasvua. Me tullaan tasapainoisimmiksi ja voidaan tulla onnellisemmiksi, kun me osataan puhua asioista ja ei tarvii päätellä ja yrittää tulkita asioita, vaan niistä voi puhua ja silloin elämä on paljon helpompaa. Monesti mä huomaan perheiden tullessa terapiaan, että on uskomuksia siitä, että tämä ihminen on se tietty tietynlainen. Ja kun me ollaan menty yhteen, niin joskus on oletus, että sen ihmisen pitäisi pysyä joko aina samanlaisena. Tai sitten toinen vaihtoehto on, että toivotaan, että se ihminen muuttuu joksikin muuksi, joksikin unelmahenkilöksi, joka
josta itsellä on mielikuva, mitä toivoo puolison olevan. Ja kaikista parhainta meille jokaiselle kuitenkin on se elämässä, että me saadaan olla omia itseämme ja me tullaan rakastetuiksi ihan ittenämme, eikö niin? Et silloin kun saa kokea, että minä olen just oikeanlainen tämmöisenä kuin minä olen, niin semmoisessa ihmissuhteessa on hyvä olla ja semmoisessa ilmapiirissä on hyvä olla. Siinä on hyvä lasten kasvaa ja elää ja samalla lailla on aikuistenkin mukava siinä elää. Aina sitten ne meidän unelmat ja haaveet ei täyty. En tiedä, katsoitteko meidän Facebook-liveä yksi päivä, mutta just sitä kun kerroin siellä vaikka omasta perheestä. On tarvinnut sopeutua siihen perheeseen, jonka itselleen on saanut. Et se unelma siitä, minkälainen minun perhe on, niin on toisenlainen kuin mitä se minun todellinen perhe on. Ja siihen sopeutuminen ei ole aina ihan helppoa. Monestikin me ihmiset voidaan kovasti yrittää rakentaa just sellaista meidän unelmaperhettä, meidän unelmaelämää, eikä siinä ole mitään väärää. Nimenomaanhan meidän sillä tavalla kuuluu saada tehdäkin. Mutta sittenkö me ei voida toisia ihmisiä johonkin tiettyyn muottiin laittaa, vaan he on omanlaisiaan, vaan että me opitaan tuntemaan heidät omana ittenään ja sitten me myös jokainen meistä saa olla oma itsensä. Ja mä ajattelin, että se on se perheterapian tärkeä anti, mitä perheterapiasta voi saada. Et nimenomaan se, että jokainen oppii tuntemaan toisiaan sellaisena kuin on. Ei unelmapersoonina, vaan juuri omana ittenään. Ja se säästää meitä ihmisiä myös sellaiselta, voisi sanoa, tietynlaista turhalta pettymykseltä. Nyt täällä muuten alkoi tuulemaan niin kylmästi, että nyt tuntuu, että pää jäätyy. Ja mä varmaan joudun etsiä vähän eri paikan tähän nyt sitten, missä mä tätä puhun. Eli katsotaanpa. No niin, katsotaanpa, että onko tässä yhtään parempi paikka puhua. Tuossa rupesi tuulemaan niin kauheasti, että tuntuu, että korva jäätyy ihan. Tässä on ehkä pikkusen suojasampi tai sitten ei ole. Samalla tässä näkyy tämä ihana tilataideteosmonumentti, mikä täällä meillä on Kiikelirannassa Oulussa. Tulkaapa katsomaan, täällä on tosi kiva tämä ranta, kaunis. Täällä kohta, tää täytyy vappua juhlivasta nuorisosta varmaankin. Tosin täällä on vähän kylmä viettää vappua nyt, mutta tää on oikein kaunis. Sitten täällä nätisti on veden saartamana. Mutta palataanpas aiheeseen. Eli siihen, että kuinka perheterapia voi auttaa rakentamaan sellaisen unelmien realistisen perheen. Eli että sinä saat perheen, jossa sinä koet tuntevasi sinun perheenjäsenet sellaisina kuin he on. Ja sinut tunnetaan ja hyväksytään sellaisena kuin sinä olet. Ja sitten löydetään mahdollisimman hyvä yhteistyö. Ja se on itse asiassa se unelmaperhe, että sellaisena kuin jokainen yksilö on, niin hänellä on vapaus olla siinä perheessä, mutta sitten hyvässä yhteistyössä toinen toisen kanssa. Silloin kun perheessä on vapaus olla oma itsensä ja tulee hyväksytyksi, rakastetuksi, arvostetuksi omana ittenään, niin silloin jokainen haluaa mieluummin myös olla siinä hyvässä yhteistyössä niiden ihmisten kanssa, jota siinä on. On helpompaa, on miellyttävää olla yhteistyössä, ei tarvitse sotia vastaan. Mutta perheessä, jossa on vaikka liian tiukat rajat, liian tiukka kuri, tulee kapinaa. Ja sitten taas, jos ei ole rajoja, niin siellä ei voi olla sitä yhteistyötäkään. Eli löytää se kultainen keskitie siihen, että mikä on se hyvä yhteistyön keino. Nyt mun on ihan pakko lähteä tästä jatkaa ja käveleen. Ensinnäkin siksi, että mä oon ajallaan
seuraavalla tapaamisella. Ja nyt mun kello on tuolla latautumassa näköjään. Mutta myös siksi, että tässä jäätyy tässä paikallaan seistessä. Nähdään taas seuraavalla kerralla. Moikka!